Trickshotti. Ei, se oli niin lähellä. Se oli trickshotti. Try 2. Nyt yritetään taas. Siitä ei taaskaan onnistunut. Trickshot yritys 3. Jatkuu. Ja epäonnistui. Trickshot numero 4. Edes tällä puolella on. No. Trickshot numero 4. Jumissa. Trickshot numero 5. Epäonnistui. Trickshot numero 6. Lähtee. Ja epäonnistui taas. Trickshot numero 7. Ja epäonnistui taas jälleen. Nyt yritetään niinku saada, että tosta pompautetaan tosta tohon. Sitten se tosta pongahtaa tohon ja sitten se menee tuolta tonne noin. Sillä. Mutta nyt me tehdäänkin sillä, että se on tuolta vasta tähän päähän. Niin, tonne noin. Elikkä nyt taas lähtee. Trickshot numero 7. Trickshot numero 7. Ja epäonnistui. Trickshot numero 8. Niin lähellä, mutta toikin jo lasketaan. Ja tykkää ja tilaa ja kaikki muutakin. Jotain. Joo. Niin kohta tulee taas uusi video. Moikka!